Ja sitten viimeinen osio suojeluskunta-aiheesta ja tällä kertaa Annikki Koposen kotona poikkesin 80-luvulla ja Annikin kertomaa tässä. Mitä mieltä olette tästä suojeluskuntapatsashankkeesta? Kannatan. Ja minkähän tähden ehkä kannatatte? Se oli semmoinen aate, että meidän ikäpolvi ainakaan ei unohda sitä, mitä ne teki. Eli se... Mitä suojeluskuntalaiset ja lotat tekivät tämän Suomen hyväksi. Ja tämä suojeluskunta-aate isänmaallisen hengen myötä sai valtaisat kansanjoukot liikkeelle. Niin on. Rakentamaan tätä... Ja pyyteetöntä työtä. Ei mitään palkkoja eikä semmoisia. Vapaaehtoista työtä. Vapaaehtoista työtä. Mitä te arvelette, miksi vasemmisto näyttäisi vastustavan ainakin lehtien perusteella tämän patsaan hankkimista? En ole tähän nyt niin syvällisesti perehtynyt vielä, että mä tietäisin minkä tähän ne osaisin oikein tosissaan sanoa, mikä vai ehkä, niin, tai ehkä he eivät olekaan, että tämä on ehkä joidenkin ihmisten mielipiteitä ja sitten pyritään Suomeen lainaamaan ja kommentoimaan, mitä neuvostolehdet ovat kirjoittaneet ikään kuin sillä painostamaan, että me sitä voitaisiin tällä tehdä. Niin ja sitten siinä semmoiset on äänessä, jotka ei tästä asiasta ehkä tiedä. Ne nuoret ihmiset. Nuoret toimittajat sieltä. Niin on. Ja silloin saattaa tulla vääristyneitä kuvia. Kenties sekoittaa suojeluskunta-aatteeseen Lapuan liikettä ja muita, joilla ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Ja piti mennä tekemään jotain. Ja aikaa löytyi kaikille. Aikaa oli kaikille. Ja myös tahtoa. Joo, niin on. Ja oliko teidän mielestä, että se sai kaikki kansan osaset rintamat liikkeelle puoluekantaan katsomaan? Kyllä minusta tuntuu, että se oli tämmöinen, että kaikki oli mukana. Noita lehtien artikkeleita ja vastustaa sitä, että jätättekö te nämä... Milloin sä oot ruvennut peilittelemään? Se on just niin kuin näistä historiasta ja muista nytkin kirjoittaa. Just semmoinen ikäpolvi, jotka ei tiedä asioita. Eivätkä ole läpikäyneet niitä. Ei ole. Mutta kuule, kun semmoinen, tiedätkö sä, kun siinä patsashankkeessa nyt on semmoinen Veera Savikko. Jaha. Se on Haapajärvinen. Haapajärvinen ihminen. Niin. Veera Savikko. Niin. On tässä patsashanketta. Missä on Raakel Vihuri ja Raimo Yläskivi ja ketä siinä nyt on. Irma tietää kuule sen tarkkaan. Jaha. Kysy sieltä. Kato sun tuosta asemaan tieltä. Heikki Savikko oli se niiden isä ja se Tölliä vastapäätä oli niiden kotiin. Joo, kuullut Savikoista jotakin. Joo. Niin hän on tässä patsastoimikunnassa. Patsastoimikunnassa. Ja tämä toimikunta on jo perustettu. Se perustettiin, joo. Onko sitä kauan aikaa? Ei siitä kun ole kuin sen verran, että on jo rakkikoirat ruvennut haukahtelemaan. Nimenomaan. Lehdistö on ärähdellyt siellä. Niin. Ja mitenkä te, Annikki Koponen, suhtaudutte näiden lehdistön ärähtelyihin? Pidättekö te ne kenties oman arvonsa vai? Ne on ehkä jätettävä omaa arvoonsa, mutta en tiedä sitten, että jos on semmoisia ihmisiä, jotka uskoo, mitä nämä sanoo, nämä kaikki ovat lehtimiehet, sopulit. Eli pitäisikö niitä vähän se oikoa? Eli julkiseen sanaani tulisi ilmeisesti suhtautua kriittisesti. Niin on. Että se ei ole välttämättä, jos sallitaan sanonta, Jumalan sana. Ei ole. Oletteko te, Annikki Koponen, itse ollut suojeluskunnassa mukana toiminnassa? Olen. Milloin te liitytte Lotta-järjestöön? En nyt vuosilukua muista, mutta en nyt ihan, minä en ollut Pikkulotissa sentään, kun siellä minun kotiseudullani ei ollut niitä pikkulottia. Mutta sitten kun tuli sen ikäiseksi, että siihen mentiin. Näin Annikki Koponen muisteli noita aikoja. Tämä oli viimeinen osio tässä asiassa. Tuolloin olin yhteydessä kyllä Raakel Vihuriin. Pyysin saada häneltä audienssia Helsingissä, mutta hän oli silloin sairastunut ja niin se jäi.